SDP julkaisi taannoin oman vaihtoehtonsa julkisen talouden tasapainottamiseksi. Puolue kertoo olevansa sitoutunut 9 miljardin euron sopeutukseen, eli tämä mittaluokka on kutakuinkin sama kuin hallituksella. Mutta tarkkoja lukuja SDP ei kertonut. Onko tämä uskottava vaihtoehto pääoppositiopuolueelta? Siihen vastaa kokoomuksen kansanedustaja Tere Sammalla. Tere Sammalehti, tervetuloa haastatteluun. Kiitos paljon. Uutisotsikot oikeastaan kirku tässä taanoin, että SDP julkaisi järeän leikkauslistan ja kerrottiin, että SDP ottaisi tänä vuonna 430 miljoonaa euroa vähemmän velkaa kuin hallitus. Ja sä oot nyt tutustunut tähän SDPn vaihtoehtoon, niin pitääkö tämä väite järeästä leikkauslistasta paikkansa? No tavallaan pitää. Se on järeä leikkauslista suomalaisten ostovoimaan ja todennäköisesti myös suomalaisten työllisyyteen ja meidän tulevaisuuden näkymiin. Toki on helppoa sanoa, että otetaan vähän vähemmän velkaa, jos taas toisaalta verotaakka kasvaa merkittävästi isommaksi. Ja SDP:n vaihtoehdossa tulisi nyt 3,4 miljardia euroa lisää veroja ja erityisen huolestuttavaa tietysti se, että työssä käyville palkansaajille porvarihallituksen suuntama veroalennus peruuttaisi, mikä suoraan leikkaisi ihan kaikista tuloluokista ostovoimaa. No kun sait ensimmäisen kerran tämän SDP:n vaihtoehdon käsiin, niin mitä ensimmäisenä tuli mieleen, kun luit sitä paperia? No semmoinen ajatus tavallaan tämä 3 plus 3 plus 3 miljardia, minkä hän esitti, niin oli tietenkin sinällään hirveän rohkaisevaa, mutta sitten kun tutustui siihen vähän sisältöön, mikä siinä lapussa oli, niin tuli kyllä semmoinen epäusko, että voiko aidosti pääoppositiopuolue vetää näin riman alta ja näin höttöisellä paketilla yrittää jallittaa ihmisiä sitten äänestämään SDP:tä tai tukemaan, että mulle on täys mysteeri, miten tämmöisen, että heillä on ollut aikaa ja mahdollisuus tehdä pitkään työtä tämän pakettinsa puolesta ja etsiä siihen hyvät perustelut. Ja käytännössä se oli 12 sivua PowerPointia, josta 6 sivua oli kuvia, että aika nikarimaalta. Sieltä tulee kovaa kritiikkiä pääoppositiopuolueelle, niin onko SDP mielestäsi niin sanotusti kartalla tästä Suomen talouden tilanteesta? No valitettavasti, niin kuin on aikaisemminkin puhuttu tuolla täysistunnoissa, niin ikävä kyllä oppositio ja erityisesti SDP ei tunnu jakavan sitä talouden kokonaiskuvaa, mikä hallituksella taas on kirkkaana mielessä. Että meillä on koko ajan vaan niin tämä EU:n alijäämämenettely ja meitä on pitkin vuosia, ei pelkästään tämän hallituksen aikana, mutta myös aikaisempien hallitusten aikana luottoluokittajat on varoitellut, että jos ei tule rakenneuudistuksia, jos talouden uudistuksia ei tehdä, niin seurauksena saattaa olla luottoluokituksen tippuminen tai alijäämämenettely ja niin edespäin. Ja valitettavasti SDP:n vaihtoehdolla, niin kuin Kepunkin vaihtoehdolla, niin seuraava pysäkki meillä on sitten EU:n alijäämämenettely ja sen jälkeen todennäköisesti jotakin vielä karmivampaa. No SDP:ssäkin on vaihtunut puheenjohtaja, niin oletko itse havainnut mitään eroa Sanna Marinin ja Antti Lindtmanin johtaman SDP välillä? No onhan heillä retoriikassa ja esiintymisessä tietysti paljonkin eroja, mutta valitettavasti se sosialistinen alavire siellä puolueen toiminnassa niin ei ole muuttunut miksikään. Et ehkä nojaa, vähän kovempi nojaa tuonne AY-liikkeeseen on nyt otettu vanhan AY-jyrän Lindtmanin johdolla, mutta muuta olennaista eroa ei näitä ole. No mennään nyt lyhyesti näihin SDP:n esittämiin leikkauksiin. Puolue kertoi leikkaavansa muun muassa työkyvyttömyydestä aiheutuvista kustannuksista. Siellä oli tämmöinen kirjaus, että kaikkien valtionavustusten kokonaisuudistuksesta, sairausvakuutuskorvausten kokonaisuudesta ja apteekkitalouden uudistuksesta. Niin mitä ajatuksia tähän? Niin, no nehän kuulostaa silleen hirveän kivalta ja ilmeisesti pitävät näitä sopeutustoiminnan, mutta kun näitä ei ole millään tavalla perusteltu, niin on vaikea ottaa niin kantaa, että mistä tämmöisiä summia. Tämä apteekkitalouden kokonaisuuskin taisi olla miljardiluokkaa ja kyllä jokaiselle sitä lappua lukevalle on jäänyt mysteeriksi, että mistä tämmöinen summa mahdollisesti on koostunut. Kokoomus julkaisi aina oppositiossa ollessaan eduskunnan tietopalvelun laskemat tarkat luvut näistä omista esityksistään, niin siellä myös kerrottiin työllisyysvaikutukset, niin eduskunnassa on huudeltu SDP:n laskelmien perään, niin oletko sä löytänyt sellaisia? No en valitettavasti ole ja olen niitä kysellyt myös viime täysistunnossa ja myös Kepulta, että tämä on ehkä semmoinen huolestuttavin nyanssi tässä kaikessa, että
SDP on, ja Kepu on valmiita kyllä kritisoimaan kovasti ja esittävät myös niin sanottuja vaihtoehtoja, mutta sitten kun pitäisi laittaa jonkinlaista kovaa dataa sinne vaihtoehtojen taustalle, julkistaa työllisyysvaikutuksia ja niin edespäin, niin niitäpä ei sitten yhtäkkiä löydykään tai niitä jopa piilotellaan. Et nyt on SDP luvannut, että sieltä tulisi heidän pakettiinhan kuului tämmöinen 3 miljardin euron työllisyyspaketti, mutta kukaan ei tiedä, että mitä se pitää sisällään. Ja nyt on vielä vajaa parikymmentä päivää SDP:llä aikaa julkaista ne toukokuuksi lupasilla. Toisaalta sitten sieltä oppositiostakin vastataan hallitukselle, että työllisiä on nyt yli 50 000 vähemmän kuin vuosi sitten, niin miten sä tähän kritiikkiin vastaat? No tottahan se on, siis luvuton lukuja eikä siinä mitään, mutta toki täytyy muistaa, että kyse on suhdannemuutoksesta ja hallitus edelleen nojaa näihin Suomessa vakiintuneisiin VM:n vaikutusarvioihin ja me tehdään niin kuin sitä työtä huolimatta siitä, mihin suuntaan suhdanne vie. Ja juuri sen takiahan niitä tehdään, että suhdanne nytkin heikkenee ja huolimatta siitä, mitä edellinen hallitus teki, että he sai, tai heidän kaudellaan totta kai työllisyys parani hirvittävästi, mutta he teki myös ennätysalijäämän samalla. Tämä on se epätasapaino, mitä me pyritään korjaamaan, ja huolimatta siitä, mitä suhdanne nyt tekee, niin me luotetaan siihen, että kun tuota nousukausi jahka taas alkaa, niin meidän keinoilla siitä tulee entistä paremmin. No tuossa mainitsit äsken, että siellä SDP:ssä on edelleen tämmöinen, en tiedä siitä, onko oikein sitä, mutta sosialistinen alavire vai miten sanotko, niin kansanedustajakollegas kokoomuksen Sinuhe Wallinheimo jo vihjaili viestipalvelu X:ssä, että SDP on mahdollisesti edessä pitkä korpivaellus oppositiossa, jos demarit eivät löydä sydämestään lipposlaisuutta edes nimeksi, niin onko kokoomuksella asia SDP:n kanssa samaan hallitukseen, jos demarien talouslinja ei tästä muutu? No on vähän vaikea nähdä, että kun maailmankuva, mutta niin kuin sanottua, talouden tilannekuva on niin erilainen, että toinen osapuoli haluaa ajaa mistään vaikutuksesta, seurauksesta huolimatta omaa sosialistista linjansa, joka johtaa alijäämämenettelyyn, joka voi johtaa talousromahdukseen, Kreikan tiehen ja kaikkeen muuhun. Ja kokoomuksella on aina kautta linjan ollut ajatus siitä, että tämä homma täytyy saada rokkaamaan, me tarvitaan rakenneuudistukset, meidän täytyy tehdä leikkauksia, meidän täytyy tehostaa julkista sektoria, sen toimintaa ja niin edespäin. Niin jos tätä yhteisymmärrystä ei löydy, niin on vaikea nähdä, että miten se yhteinen hallitus voitaisiin muodostaa. Ja tälle henkilökohtaisesti, niin toivotko jatkoa porvarihallituksen? No mä toivon, totta kai mulle porvarihallitus itsessään on mikään itsesarvo. Mä toivoisin, että jokainen suomalainen eduskuntapuolue löytäisi itsestään, on se sitten sitä lipposlaisuutta tai mitä tahansa talouskuriin viittaavaa ja rakenneuudistuksiin ja uudistumiseen viittaavaa. Ja jos tämmöinen ihme tapahtuisi, niin sitten mulle on sinällään aika herttä se yhdentekevä, mikä se hallituspohja on. Mutta tällä hetkellä näyttää siltä, että porvarihallitus on se, mikä näihin uudistuksiin on valmis ja sen takia toivon tietysti, että seuraava hallitus on myös porvarihallitus. No tässä jaksossa on nyt ryöpytetty melko paljon pääoppositiopuoluetta, niin löydätkö mitään kehuttavaa ihan tähän loppuun vielä SDP:stä? No on pakko heidän tätä retoriikkaa ja viestintää on ihailla. Ja tietysti nämä viimeisimmät gallupit, että kyllä he jotain oikein tekee, kun kaikesta huolimatta, heidän sisällöttömistä vaihtoehdoista huolimatta kannatus on noussut. Että siitä täytyy nostaa hattua, mutta kyynel silmin tietysti. Hei, Terä Sammalahti, kiitos paljon haastattelusta. Tuhannet kiitokset.